Joulusauna. Jouluinen alumiinifolio. Olet käärittynä alumiinifolioon, koska olet makkara. Makkara kiukaalla, joulukiukaalla joulusaunassa. Täydellinen rapeus ja sisälämpötila 20 minuuttia. Asetettuna kiukaalla käärittynä folioon tiriset rasvaa. Täydellinen sisälämpötila ETA -2 minuuttia 20 minuuttiin. Joululämpötila joulusaunassa, joulukiukaalla, joulualumiinifoliossa. 20 minuuttia olet kypsä alumiinifoliossa, joulufoliossa, alumiinifolio joulusaunassa kiukaalla. 25 minuuttia olet ylikypsä joulusaunassa, joulukiukaalla, joulualumiinifoliossa. Alkaa tuntua hiostavalta. Kuulet kuinka omi mäsähtää kiinni. Slam! Saunasta on poistuttu ja sinä olet kiukaalla. Kuulet kuinka suihkun hana sihahtaa. Kuulet kuinka märkä jalka kaakelilla lipsahtaa. Läts! Kuulet kuinka suihkuhuoneen ovi suljetaan. Creak! Slam! 30 minuuttia kiukaalla. Nahistunut tunnelma. 2 tuntia kiukaalla. 3 tuntia kiukaalla. Vaikea enää sanoa. Kiuas on aina lämmin kiuas. Lämpötilaa saunassa tasainen 60. Heitit löylyä tai et. Ja päivä vaihtuu toiseen. Adventin jälkeen vielä adventti. 24 päivää kiukaalla. Rasva on tirissyt pois, olet kuin muumio Tutankhamon haudassaan. Hiekkaa ja tuhkaa. Käärittynä alumiinisarkofagiin, joka joskus oli jouluinen alumiinifolio. Kiuas on tulessa ollut jo pitkään. Sauna on palanut. Kaikki on palanut. Kaukaa kuuluneet vain tuskaiset kivun huudot. Tehtiinkö tämä tahallaan? Jätettiinkö sinut aiheuttamaan kiuas tulipalo aina lämpimällä kiukaalla joulusaunaan joulun kesken? Kenen saunaan? Ken tietää. Se on Kenin sauna. Kenin ja Barbien. Mutta se ei ollut Ken, joka jätti sinut kiukaalle. Se ei ollut Ken, joka sulki oven. Se ei ollut Ken, jonka märkä lattia kaakelilla lipsahtaa näin. Slats! Ja perhe on kuollut. Talo on palannut. Vain aina lämmin kiuas ja tuhkaksi muuttunut makkara. Folio kuoressaan, metalli haudassaan. Viimeinen niitti alumiinifolio arkussa oli rikospaikkatutkinta. Geeninäytteistä selvitettiin menehtyneiden henkilöllisyys. Ken tietää, se oli Ken ja Barbie, eikä hän.